Miten päästä ulos mapista Gorlategissä ilman modeja just tällä hetkellä? Se vastaus piileekin suoraan mun takana. Se on oikein siis. Tuolla näkyykin pieni rako ton ikkunan ja seinän välissä, josta näkyy tuo taivas ilman ikkunan välissä. Mä menen tänne lähemmäs näyttää teille. Niin tänne näin vaan tuut ja sitten tästä näin kiipeätte ylös. Täällä näkyy tämmönen pieni rako ja tästä pitäis päästä tälleen vaan. Tästä näin vaan kiipeätte ylös. Täältä vaan ja näin. Vaan kädet ja jummi. Noin. Ja näin pääsitte ulos mapista. Ja täällä voi vaan mennä melkein mihin vaan. Mutta täällä on varovainen. Mä en oo ihan varma mihin kaikkialle pääsee ja mihin kaikkialle ei pääse ilman että tippuu ulos mapista. Ja niin tosiaan näitä päästä kans ulos mapista Gorlategissä ilman modeja. Ja mä en hyppää voidiin. Ja muistakaa, ilmoittakaa ne tykkääkää videosta.